Tervetuloa jälleen sadoin sähkökitaroin taajuudelle, jossa edelleenkin rautalangat rämisevät. Ja kiireisiä ovat rautalankatoimittajat, sillä emme ehtineet Janni Öönbergin kanssa samaan aikaan Stama-studioon tällä viikolla. Ensi viikolla tulee sarjan viimeinen ohjelma ja se sentään tehdään samassa studiossa, mutta tämä jakso tehdään niin, että minä hostaan ohjelman ja Jannelta tulee napakoita raportteja Suomen päästudiosta. Tässä jaksossa soitamme erittäin harvinaista rautalankaa, kappaleita, jotka ovat varmasti monelta jääneet kuulematta. Tämä on sadoin sähkökitaroin, minä olen Jari Muuberi ja ohjelman aloittaa The Adventures Radio Live vuodelta 1963 Suomen Yleisradio. The Adventures ja sähäkkä liveveto Twistin USA. Saimme pelastettua levyyhtiöiden holveista useita ennen julkaisemattomia studioäänityksiä sadoin sähkökitaroin levysarjallemme, mutta eniten kiitosta saimme näiden Adventuresin ja Soundsin radioäänitysten sekä täysin ennen julkaisemattomien treeninauhoisten julkaisuista. The Adventuresin radioäänityksiä olemme toki soittaneet aikaisemminkin, mutta mikäs näitä soitellessa? Hyvää tavaraa ja hyvää ajankuvaa. Ja varsinkin, kun levysarja on lähes loppuun myyty, on tämä radio-ohjelma monelle ainoa mahdollisuus kuulla näitä esityksiä. Aivan samoin on The Seis-yhtyeen materiaalin kanssa. Sitä ei kuule mistään muuta kuin näistä radio-ohjelmista ja levysarjoiltamme. Mutta tästä kertoo teille enemmän Janne Öönberg. Kiitos alustuksesta, Jari. Se meni oikein kivasti. Kaivelin tosiaankin täällä päässä arkistosta varsin mielenkiintoisen nauhan The Seis-yhtyeeltä loppuvuodesta 1963. Mutta pohjustetaan juttu ennen sen kuuntelua. 1962 kesällä Helsingin Munkkiniemessä ei harjoitellut pelkästään The Sounds, vaan samassa kaupunginosassa harjoitteli myös toinen kitarayhtyö, juuri tämä The Saints nimeltään. Innostuksen kipinä oli jo syttynyt toukokuussa 60 Radio Luxemburgissa soineesta Wentzösin Wagner Runista ja elokuussa samalta kanavalta kuulusta Sharosin Apasesta. Soundsin ja Saintsin jäsenet tulivatkin yhteisen intohimon kautta toisilleen tutuiksi ja Saintsin ensimmäiselle julkiselle keikalle syyskuussa 1962 yhtyeen soolokitaristi Matti Mustonen lainasi Henry Cranon tuolloin käyttämään Höfnerin kitaraa. 7.4.1963 Saints voitti musiikkipromoottori Leo Lindblomin järjestämät ensimmäiset kitarayhtyeiden Suomen mestaruuskilpailut Kasarmintorin Expo-hallissa.
Menestys jatkui Linnanmäen Peacock-teatterin suositun Vihreä oksa varieteen uusien kykyjen etsintäkilpailussa, josta Sens valikoitui esiintymään kyseenomaisessa varieteessa koko toukokuun ajaksi. Samoihin aikoihin yhtye pestasi laulusolistiksi riveihinsä Raimo Pirskasen. Yksi syy pestin oli ajokortti. Muilla bändin jäsenillä ei ikänsä takia ollut korttia, mutta Pirskasella oli. Tämä mahdollisti keikkailun pääkaupungin ulkopuolelle. Loppuvuodesta 1963 Saints pääsi lopulta tekemään singlejä Discophone-levymerkille Neitsytpulun Akkustudiolle. Narulle tarttui muun muassa levyyhtiön silloisen levytyspäällikön Rauno Lehtisen yhtiölle vartavasten säveltämä Junajenkka, joka kuunneltiinkin jo osassa 6. Jenkka kuume jäi kuitenkin pian nousevan Beatlemanian jalkoihin, joten levy jäi lopulta julkaisematta. Vuonna 1964 loppupuolella Saints lopetti toimintansa tehtyään yli 150 keikkaa ja esiinnyttyään myös televisio-ohjelmissa. Lopettamisen syy oli se tavanomainen. Osa jäsenistä siirtyi armeijan harmaisiin ja osa keskittyi opintoihinsa. Mutta onneksi joitain nauhoitteita on säilynyt, joten kuunnelkaamme Three Coins in the Fountain, joka on alun perin Oscar-palkittu sävelmä samannimisestä elokuvasta vuodelta 1954. The Saintsista on vielä sen verran sanottavaa, että oli todella sääli, että yhtye ei päässyt julkaisemaan levyä. Yhtye oli todella suosittu ja aktiivinen. Sain sadoin sähkökitarin kirjaani varten yhtyeen kitaristilta Lauri Hirvoselta käsini hänen tekemänsä päiväkirjansa. Ja tulevana insinöörin tarkkuudella hän oli merkannut siihen lähes kaiken, mitä tapahtui. Ulkomaisten bändien esiintymiset, kitaroiden ja vahvistimien ostot, studiossa käynnit ja televisiossa esiintymiset ja ennen kaikkea ne keikat. Paljon sai yhtyä aikaan ja paljon olisi yhtyessä kerrottavaa, mutta samaa ei voi sanoa mikkeliläisestä The Rebels-yhtyestä, josta ei jälkipolville paljon jäänyt kerrottavaa. Yhtyö oli tosin suosittu paikkakunnallaan vuosina 1961 ja 1965, ja rehvakas nimi otettiin käyttöön myös Turussa, jossa toimi samanniminen yhtyö. The Rebels toimi myöskin senkin puolesta hyvänä nimenä, että olihan rautalanka monille hiihtoliiton tangoväänteille kapinallista musiikkia. Ja kapinallista oli myös se, että perusrankalautojen perään yhteen sovitteli keikkasettinsa varsin reippaalla kädellä muun muassa Saku Sammakko ja Havana Gilaa. Me saimme levysarjalle pelastettua Emmasta ennen julkaisemattoman version, mutta otetaan mieluummin soittoon tuo Saku Sammakko, niin saadaan ainakin hieman erilaista ja raikasta rautalankaa ohjelmaan. The Rebels ja Froggy Went Twistin ehtaa rautalankaa Savosta. Thank you.
Oulun tiettävästi ensimmäinen ja samalla laajimman suosion saanut kitarayhtye The Bachelors perustettiin 1963 Tuiran yhteiskoulussa. Oikeastaan yhtye oli aloittanut toimintansa jo edellisenä vuonna nimellä The Spiders, mutta miehistön vaihdoksen yhteydessä myös nimi muuttui. Tuolloin Kemistä Ouluun muuttanut uusi soolokitaristi Seppo Nurmi vakuutti taidoillaan sekä Ruotsista tuodulla Haakströmin kitaralla ja kitaravahvistimella. Hän olikin jo varsinainen rautalankakonkari, sillä oli vuosi aiemmin ollut mukana perustamassa Kemin ensimmäistä kitarayhtyettä The Idolsia. Bachelors keikkaili laajasti ympäri Oulun lääniä sekä Pohjois-Suomea ja Pesti Suomen Tivolissa antoi mahdollisuuden tehdä tutuksi oululaista rautalankaosaamista aina etelärannikon kaupunkeja myöten. Yhtyeen historiikin mukaan Tivoli-kiertueen aikana Porvoossa heille avautui myös mahdollisuus levytykseen, mutta ilmeisesti tämän yllättävän tilaisuuden johdosta ei levytettyä materiaalia ollut valmiina, joten pojat joutuivat valitettavasti kieltäytymään kunniasta. Syksyllä 64 yhtyeeseen oli liittynyt laulusolistiksi aiemmin niin ikään oululaisen The Coyotesin rivissä ollut Ilkka Olmiala. Tämä lisäys mahdollisti ohjelmiston laajentamisen muodikkaaseen brittipoppiin. Armeijan palveluksen vuoksi Bachelors hajosi viimein 1966. Vaikka yhtye ei koskaan päätynyt levytysstudioon, on heiltä jäänyt silti muutamia harjoitusnauhoitteita, kuten tämä 64 äänitetty varsin hyvä versio The Shadowsin Shotgun-nimisestä kappaleesta. Ja seuraavaksi suuntaamme Tampereelle ja käsittelyyn tulee yhtye Jack and the Sapers. Yhtye teki yhden laulusingen mainitulla nimellä, mutta me otamme käsittelyyn yhteen rautalankamateriaalia, joka on tietysti ennen julkaisematonta. Äänitykset on tehty luultavimmin vuoden 64 ja tuolloin rautalanka voi vielä erittäin hyvin Suomessa ja useat rautalankabändit olivat vasta saaneet soittokalustonsa ja keikkasettinsä kuntoon. Ja näin oli myös Sharpersilla, joka aloitteli rautalangalla ja otti myöhemmin Jackin eli Juha Räisäsen solistikseen. Rautalanka voi hyvin vielä tässä vuonna 64 ja itse asiassa tässä näillä äänityksillä soittaa The Sharpers, mikä ei tarkoita mitään, mutta kun he saivat levytyssopimuksen laulumateriaalille, levyyhtiö vaati, että nimi vaihdetaan, joten tässä tulee vielä Sharpers ja Atlantis. Thank you.
Ahvenanmaalla vuonna 1962 perustettu kitarayhtyö The Anacondas levytti yhden singlen keväällä 65 kokoonpanoon liittyneen ruotsalaisen laulajan Bosse Malmsteenin kanssa. Yhtiöstä kehittyy kesään 66 mennessä Ahvenanmaan parhaiten palkattu tanssiyhtyö, mutta jo seuraavana vuonna pojat pistivät pillit pussiin. Rautalangan kuumimpana trendikautena 1963 ja vielä seuraavana vuonnakin ohjelmisto koostui kuitenkin pääasiassa kitarainstrumentaaleista, kuten seuraavaksi kuultava live-esitys paljastaa. Kyseinen kappale on yhdysvaltalaisen The Fireballsin 61 levyttämä Gunshot, mutta Anacondasin versio mukailee Spotniksin 62 tekemää sovitusta Moonshot aina nimeä myöten. The Wanderers oli suosittu helsinkiläinen rautalankayhtye, joka keikkaili paljon ja jolla oli loistavia solisteja, muun muassa Kari Kuuva, taiteilija nimeltään Willy sekä Jarno Sairanen. Levylle asti yhtye ei kuitenkaan 1960-luvulla päässyt. Onneksi sentään 1980-luvun alussa yhtyeltä julkaistiin aiheesta materiaalia Etno Mono-levymerkillä Esa Pulliaisen ja Hannu Nyberin toimesta. Kyseessä on treeninauhoituksella yhdellä mikrofonilla, mutta varsin hyvälaatuista materiaalia saatiin nauhalle ja runsaasti. Ja jopa niin paljon, että me saimme myös muutaman kappaleen sadoin sähkökitaroin sarjalle. Äänittäjä näistä toimii Pertti Kilpeläinen, joka oli myös The Wanderersin rumpalina. Ja tässä hieman Olavi Virtaa ja Tyttö metsässä. Thank you.
Kitaristi Teuvo Grönroosin 1961 perustama The Steelers levytti vain yhden ainokaisen singlen levytukun Manhattan levymerkille, joka sisälsi rautalankaversio traditionaalisista kappaleista Tuolloin mun kultani ja Valkoakasiat syksyllä 63. Vaikka Steelers ei kuulunut suomalaisten rautalankayhtiöiden tuottelijaimpaan kärkeen, niin se on lunastanut paikkansa suomirokin historiassa sen rumpalina toimineen Remu Aaltosen ja laulusolistiksi pestatun Sami Babitsinin uran lähtölaukauksena. Babitsinin siirryttyä Leo Lindblomin yhtyeeseen 1964 jatkoi uudistunut kokoonpano The Happy Go Fellowsina. Mutta me pysymme nyt kuitenkin Steelers-vuosissa, jolloin päivän kuumimpien rautalankahittien lisäksi yhtyeen ohjelmistoon kuului koko sen olemassaolon aikana vahvasti myös rock and roll. Tästä kuuntelemme todisteeksi treeninauhoitteen vuodelta 1963. Kappale on tuttu Little Richardin True Fine Mama, jossa taustalla kuuluu selkeästi Remun hoilotusta taustalla. Ja annetaanpa poikien itsensä esitellä bändinsä. Päätti kitaraorkesteri The Steelers. Soolokitaristina oli Teuvo Grönroos, komppina Kari Salminen, bassistina Kari Huhtala, rummuissa Henry Aaltonen, saksofonistina Seppo Järvinen. Tähän loppu ohjelmamme. Siinä siis tiukkaa menoa The Steelersiltä syksyllä 1963. Meillä on aikaa vielä yhteen kappaleeseen ja voisimme hieman rauhoitella tilannetta tuosta edellisestä ja soittaa loppuun Heikki Laurilaa. Sadoin sähkökitaroin sarja ei todellakaan nostanut Heikki Laurilaa levyttäväksi kitaristiksi, ei sillä Heikki Laurila on Suomen eniten levyttänyt muusikko
yli 7000 kappaleella. Sen sijaan löysimme useammankin julkaisemattoman studiolevytyksen mieheltä ja näin saimme omalta osaltamme nostettua Heikki Laurilan levytysten määrää. Heikki Laurilalta tuli useita kitaralevytyksiä 1960-luvulla ja osa näistä on silkkaa rautalankaa. Tosin muutama pahamainen jazz-levytyskin on tullut tehtyä. Mutta nyt soitamme loppuun Heikki Laurilan vasta sadoin sähkökitaroin levysarjalla julkaistu Apache. Kyseessä on televisioäänitys. Ja kiitosta tästä osasta tietysti teille kuuntelijoille ja Janne Örnbergille sinne Suomen studioon. Ja minä olen Jari Muuberi ja ensi viikolla siis studiossa viimeisessä jaksossa Dynamic Duo Örnberg Muuberi. Eli vähin käyntävää meidän 20-osainen radio-ohjelmamme. Mutta mehän tapaamme sitten vielä sadoin sähkökitaroin kirjan parissa tänä syksynä. Lisää infoa löytyy sadoinsahkokitaroin.fi ja sadoin sähkökitaroin Facebook-sivulta. Kiitokset ja ensi viikkoon.